hyvä fiilis tietenkin joukkueella. Ihan piruja nousi siis. Täällä on 5-2 tilanne yhdessä vaiheessa. Se on mun mielestä hyvä joukkueen merkki on tietenkin se, että mä uskon siihen pelitapaan, mitä on itse asiassa pari reeniä vasta käyty läpi, mutta kuitenkin, että siihen pikkuhiljaa auttaa luottaa. Hyvä tekemistä, tosi hyvä tekemistä. Mitä siinä toisella, mitä siinä tapahtui? Siinä tuli 3 vai 4 maalia nopeasti. Siinä tapahtui aika klassinen silleen, että Mokinkin oli pari vähän onnekasta pomppua, mutta se, että aika usein suomalainen kiekkoilija, kun tulee tuommoinen pari maalia tulee nopeasti, niin sen jälkeen yritetään vähän niin kuin parantaa maailmaa, että kaikki yrittää vähän niin kuin tehdä kaikkea. Siinäkin pitäisi vaan muistaa, että tavallaan se voidaan oma ruumi, eikä tarvitse niin kuin lähteä kaverin tuotteille niin sanotaan. Se lähti laukalle siinä ja tosi hyvä opetus meille. Toinen erätauko, mitä kävitte läpi siinä kohtaa, kumminkin komea nousi kolmannessa erässä? Ei siinä oikeastaan, samaahan sitä toitotetaan, että uskotaan pelitapaa ja niin poispäin, että ei sen kummoisempaa. Ei sitä valmentaja mitään siitä voi hankkuuttaa, se kuitenkin lähtee tuota, kopista se, että mitään se pelifiilikkoinen lähtee siitä erään ja niin oli se selkeästi hampaankoloon jäi se. Muutama nopeat maalit siihen. Joukkoja teki kyllä helvetin. Kyllä. Muutama sana maalivahti Juuso Laukkasesta tuli ja otti ensimmäisenä miesten tasolla ja pelasi aika hyvin. No, ei ole tullut paremmin pelata, että vaikea paikka tietenkin poika Intissä ja tulee tänne näin vähän myöhässä, kun Intissä pääsi pois ja nousijalta kävi huono tuuli siinä pomppujen kanssa ja sitten oli sellainen paikka, että laitettiin Laukkanen, nahka Laukkanen pyyriin ja hyvin hoiti, tosi tyylikkästi hoiti omaa. Hieno juttu. Kyllä. Ketjuista on pakko mainita hyökkäyksen vuosi, kakkosketju. Niin sanottu karhukissaketju. Tää oli varmaan teilläkin aika hyvin tiedossa tää, että pojilla on tuntumaan jo ennestään niin työspelaamisesta. No ei itse asiassa ollut, että okay. kävit säkään. Moromara. Ei ollut, se oli itse asiassa. Mietittiin vähän pelaajatyyppejä. Nyt oli Häppölä pois, mikä yleensä pelaa Perttilän kanssa laituriparina. Ja Ballenius oli tänään ekaa kertaa pelissä ja se on hyviä näyttöjä. Virteen jalkainen nuori mies ja terveen pään omalla siihen lisäksi. Kyllä. Ihan hyvä. Taitaa loppuun vielä, miten jatko tästä. Nyt on viikko seuraava harjoitteluaikaa. Mitä ensi on uudet tapahtuu? No ensi viikolla meillä on tässä 3 päivän breikki, mikä varmaan tekee ihan hyvää. Mekin ollaan aika kovaa tässä mentyä pelattua. Nyt otetaan happea 3 päivää ja lähdetään aika kovilla harjoituksilla sitten ensi viikkoon. Pikkuhiljaa taas sitten loppuviikkoon kohti näytetään miettiä, että ollaan tämän jatkuvan taakkaan. Pikkuhiljaa mennään suunnitelmaan. Sekavaa nyt kauden alussa nämä reenipelit, mutta se mikä oli hyvää, että tultiin takaa ohi ja 3 erä alkoi muistuttaa vähän lätkää, että se oli kyllä selkeästi paremman näköistä toimintaa oikeastaan kaikilta, että se oli kyllä hyvä tässä. Mitä siinä toisessa erässä tapahtui? Siinä tuli 3 vai 4 maalia aika nopeeseen tahtiin vastaan. Ja vissiin tuli peräkkäisissä vaiheissa 3, se on vaikea sana mitä siinä käy, että sitten tulee yksi vähän pieni paniikki ja aletaan ylipelaa sit, niin pomppui tulee herkästi sit lisää. Et onneksi me sit saatiin 3. erässä kanssa aika tiukkaa sit
tai tiheeseen tahtiin päästiin tasoon ja on. Nousu oli huikea ja ennen kaikkea kolmasena pellisti oli jo täysin aivan KJT hallussa, ei ollut missään vaiheessa. Sellainen muutama jäädy oli, mutta muuten ei ollut mitään tämä pellisti. Täydellinen käännös toisella erätaululla. Mitä erätaululla puhuttiin, että tämä homma käänti noin siellä käänti KJT? Ei siinä oikeastaan mitään ihmeellistä. Puhuttiin vaan, että tämä on tämä omaa tekijänä, me tehdään tämä muuttaa tämän omaa perässä. Ja ehkä se vähän jotenkin rauhoitti siinä, kun tavallaan paineet oli jo kaverilla. Ja sitten se muut viikot sitten tolleen. Joo, kaksis pelattiin silloin. On siinä nyt jo 3 vuotta vissiin oltiin samassa jengissä. Ja tuttu jatkii, se on aina kiva taas kun vielä alkukaudesta tulee paljon uusiakin pelaajia, niin se kyllä helpottaa, että on joskus ei pelaa samaan selkeästi, niin pääsee vähän nopeampaa. Vielä viimeisenä, miten oma peli tätä vaikuttaa? Se oli 3 peli tänään ja tehoja, kun nyt on tuntunut todella hyvin tässä vai? Tänään oli vähän parempi, että pikkuhiljaa pääsee, mutta kyllä se maalipaikka on kyllä kituampaa ja siitä vielä tarvitsee vähän pelaa. Vielä tuli se yksi läpiajo oli siinä, haita aika näyttävä ratkaisu, mistä oli kiinni, ettei maali tullut sinne. Melkein voisi laittaa jää kiinni. Onnea tuskia kyllä 30-vuotis synttärijohdosta.